Moi, minun nimi on Faisal. Olen kotoisin Bangladesista. Minun äidinkieli on bengalia. Puhun englantia, vähän saksaa ja suomea. Ensiksi olin vaihto-opiskelija Saksassa. Nyt mä olen tutkija oppiminen ja oppimisprosessit. Asun yksin Alpilassa ja vanhemmat asuvat Bangladesissa. Minä tykkään pelata tennistä ja soitan kitaraa ja kävellä luonnossa. Lempiruoka on kebab ja kanabiriani. Minun lempisana on ystävä, hyvä, pitkästä aikaa. Ja minun tavallinen päivä alkaa aamulla kello 8. Aamupala on kahvia ja puuroa. Sitten menen yliopistolle. Ensin minä menen kielikurssille tai teen työtä tietokoneessa. Sitten käyn lounalle päivällä työkaverin kanssa. Kello 6 illalla minä käyn kaupungilla tai ajan autoa Nallikarissa. Illalla 7:30 me kokkaamme, syömme yhdessä ja juomme teetä. Me pelaamme pelaaja ja minä soitan kitaraa. Viikonloppuna minä pesen pyykiä, käyn saunassa. Sitten minä nukun kello 11 jolla. Ja kiitos paljon. Hei hei.